sitä lämpimät onnittelut 35-vuotiaalle minun kasvattajaseuralle. Eli itse olen aloittanut 35 vuotta sitten Luenvaikissa tanssimaan 6-vuotiaana. Eli sinänsä todella lämpimät onnittelut myös minun puolesta menestyneelle seuralle. Nyt paljastui Mikon ikä itse asiassa tuossa samalla. Niin, no niin, hän on vasta 41. Joo. Olet ihan vauva vielä. Joo. Ja siellä seuraava. Voidaan mikrofoni suoraan. Niin, portissa sisään. Seuraava onnittelu. Oulun Telemark-tiimin puolesta onnittelut seniori ykkösissä ikään pääsystä, ja mehän ollaan Telemarkissa jo melkein seniori kolmosia. Että se on hyvä ikä. Ja mulla tuli tässä nostalginen tunne, kun mä tulin tänne, koska aikoinaan BV Cupia tanssittiin silloin, eihän sitä kauhean kauan ole, niin BV ja Telemark taistelivat vastakkainkin mun seurakappeja. Eli täällä on historiallinen kaiku tällä kisalla onnenkuvassa. Kortti on ihan paras, kuulla toi tänne. Oh my god, you're how old? Se on hieno. Ja nyt jos ei muita tule, annetaan vielä aplodit 35-vuotiaalle Blue and Whiteille. Still going strong. Eihän se ole ikä eikä mikään vielä. Telemarkkiin otetaan kovasti kiinni sitten.